siitä se lähtee. Grissun kuhapullat. Siinä olisi 5 kuhaa, niin siitä lähdetään tekemään. Ensin tehdään filees. Like this. Oops, don't speak English. Ai niin, kannattaa muistaa teroittaa veitsi. Noin. Ja selkärankaa pitkin. Vedetään vaan tuosta kylmästi. Ja voilaa. On kyllä hyvät fileet siinä. Grissun kalapullat. Sinä haluat syöt. Grissun kalapullat. Noin. Sieltä evien takaa ja selkärankaa niskaan asti. Sieltä vedetään niin hyvin tuonne pyrstöön asti. Noin. Kyllä tulee hyvin. Siitä se lähtee. Noin. Kyllä. On ainakin filettä, kuhafilettä. Like that. Like that. Nyt on hieno. Katsotaan mitä tästä tulee. Noin. Noin.
Noin. Onnistuihan se. Siinä olisi nyt fileitä, niin... Sitten otetaan kylkiruodot poikkeen ja selkäruodot. Siitä se lähtee. Noin. Kylkiruodot poikkeen. Sitten otetaan nahka. Näin. Veitsi kannattaa pitää tiukasti tuossa nahassa, ettei jää lihaa nahkaan. Noin ikkäästi. Ihan ok työ. Siitä voi tehdä sitten vaikka laukun nahasta. Ja sitten vielä otetaan tuosta tuo sormilla tuntee, missä on selkärankaa, niin siitä semmoinen pikkupala poikkeaa. Noin ikkäästi. Siinä on ruodotonni kuhafilee. Sitten kannattaa tuoda nämä eväätkin tätä leikata pois, ne häiritsee myös niin työntekoa. Noin ikkäästi. Ja sitten vaan sama juttu tuosta maisman pinnalta, niin kylkiruudet poikki. Tuolle voi sitten vaikka kädelläkin vetteen. Kyllä ne siitä lähtevät. Noin ikkäästi. Ja sieltä sitten aletaan toi nahka irti. Noin. Maisman niin kovasti nahkaa veitsi kiinni. Saadaan kaikki lihat niin taatte. Noin, ihan jees. Pikkusen lähti tuolta niin lihaa. Ei hieno paha tilanne. Sitten sormilla vaan kokeillaan, että missä kohin se nyt on se selkäruoto. Ja siitä vaan pikkusen napataan, niin lihoo poikki. Vähän siinä menee hukkaan, mutta voidaan sitten käyttää vaikka paistaa tämänkin. Siinä olisi sitten toinen niin ruodoton kuhafilee. Nyt jatkumaan. Eli tuosta niinku ihan pinnalta pieni viilto ja siitä sitten käsin voi repiä nuo ruodot lähtee aika nätisti. En ole mikään ammattikokki, mutta kotikokkikin voi tehdä ruokaa niin kuhasta ja maistuvaa. Krisun kalapullot. Krisun kalapullot. Ja siitä tuo keskiruoto myös poikkeaa. Selkäranka. Siitä. Ihan jees. Siitä vaan tarkasti. Tolleen voi veden
veitsellekin vettä, niin tuonne sivulle kaikki. Ja jees. Ja sieltä sitten tuosta se nahka poikki. Noin. Noin ikkästi. Ihan jees. Siitä sitten tuo selkäruoto poikki. Noin kyllästi. Ihan jees. Vähän repaalen tuota sivulta. Siitä se lähti, siitä se lähti. Ei muuta kuin seuraavaa, vaan kehi. Harjoitus tekee mestarin, niin tässäkin lajissa. Tuolle ihan pinnasta yrittää, niin jää enemmän liittää. Ja siitä sitten vedetään noin ikkästi. Siitä sitten kokeillaan, niin missä on tuo keskiruoto ja selkäruoto ja siitä sitten pieni pilepala irti. Harjoitus tekee niin mestarin tässäkin lajissa. Entsä. Niitä ryöpit. Noin. Tuota tuo evä irti noin. Ja siitä sitten vaan vedetään. Noin kesti. Tolleen noin. Sitten voi leikata vaikka veitsellä tuolta noin vähän sivusta. Kyllä tästä vielä ihan hyvää tullut, hyvää ruokkoa. Noin. Ei sinne hirveästi lihaa jää. Muistaa vaan todella, että painaa, niin veistä kovasti nahkaa vasten, ettei jää sitä lihoa nahko. Siitä se lähtee. Jokainen pystyy tekemään ruokaa niin kalasta ja kuhasta. Siitä kuin lohessa kuhaa. Tosta vaan niin.
kylkiruodot poikki. Tolleen vaan vedät. Harjoitus tekee tästäkin asiassa mestarin todellakin. Tarvii pelätä, onko tarpeeksi hyvä vai lähtee vaan tekemään. Kyllä se siitä. Pääasia, että jotain ruokaa, niin sopi kalasta ja emäntäkin tykkää, kun on vähän makua lihapullissa. Eikö niin? Eikö niin? Kyllä siinä vielä kuitenkin kuhaa maistuu, että ei tässä lisätä kuin vähän mausteta vielä. Se kai on se paistaminen, mikä tekee tästä makua. Siinä olisi kaksi aika jees, niin filet. Ja siitä sitten vielä keskeltä, niin kädellä voi kokkella, missä tuntuu sitä ruottoa. Ja semmonen parin millin, niin suikalle poikki. Siinä olisi ensimmäinen. Tulee ruodotonta, niin Krisun kalapulli. Noin. Kyllä. On hyvää. Siinä on nyt niin kaikki niin tehty fileiksi. Sitten vaan leikataan paloiksi ja jauhetaan lihapulliksi. Yes. Sitten laitetaan niin sipulileikkuriin niin fileettiä. Näin tulee kätevästi, jos ei ole lihamyllyä. Tää ei maksa kuin pari eggeä. Niin tuosta vaan ruppeet vetelemään. On kuin lihamylly tuo. Niin kyllä se siellä niin jauho on. Muutaman kerran laitos vaan koneen käyntiin ja sitten lautaselle ja jatketaan. Siinä on niin jauhelihaa. Taas vähän niin revittään pienemmiksi osiksi ja sitten tuo terä paikalleen ja ei muuta kuin virpo. Kyllä, hyvän näköistä on kyllä. Kuhan mureketta. Sinne vaan lisää niin tavaraa. Tullut kyllä hyvää tästä. Kyllä. Noin. No niin, viimeisiä fileitä vielä. Noin. Aika hyvää tulee Krisun tyylillä.
Siitä sitten ruvetaan tekemään pulli. Pistetään tosi mausteita eka sekkaan. Siinä on liha mureketta. No niin, sitten siinä on jo sipulia niin muusittuna. Sitä laitetaan tuonne sekkaan, niin ihan kylmästi heitetään tuohon päälle ja sitten sekoitellaan. Ja tossa on ne pippuria ja pari munaa laitetaan sinne myös sekkaan, niin pysyy paremmin kasassa. Ja pikkusen suolaa, joku pari kolme teelusikallista, niin tulee makua. Ja sitten vaan ihan kylmästi kädet peliin ja sekoittelemaan kaikki raaka-aineet yhteen. Sitten ruvetaan niin tekemään noita pullia tästä. Katsotaan mitä tästä tullaan. On kyllä hyvät hajut. Hyvät hajut mahaa. Now I will charge a bit more than you need to help me to form these things. No niin, sitten pitäisi niin tästä mössöstä tehdä lihapullot. Tuosta vaan form, eli muodostetaan pullat. Kyllä siitä ihan hyvä pallo tuli. On hyvä. Tule auttamaan. Ota siitä vähän massaa. Ja sitten pyörittelet. Tässä menee paljon aikaa. Tässä menee koko päivä. Voidaan laittaa myös lautaselle. On kaunista. Kohta on Krisun ravintola. On helppoa tehdä hyvää ruokaa kalasta ja kelpaa emännällekin. Ei ole mautonta kuhaa anymore. Siinä. Part 2. Take 2. Laitettiin suolaa todella ja pippuria ja sipulia ja volaa. On se helppoa. Cats and cook. Myöhemmin menemme kalaan ja kalastetaan lisää ja tehdään uudestaan. On se helppoa elämä. On se helppoa tämä Suomen elämä ja tehdään ruokkaa. Melkein saman makusta kuin lohi laks. Jos teet lihapulli. Sometimes I need to also make like this home cooking videos. Kyllä kohta voi tehdä kalaravintola. Krisun ravintola. Oh, a bit too big again. Maybe you can take it off. Ei haittaa. Mutta myöhemmin tulet kalastamaan myös.
Sekin tuupik. On kaunista. On se kaunista. But you were just fast forward this later. Like that fast. Mm. Pitkän on. So you can save time really good. Mm. Tämä on hyvä perheharrastus myös. Ensin kalastetaan yhdessä ja sitten kokkaillaan yhdessä. Tehdään ruokaa yhdessä myös. Kyllä tulee hyvää. Included it so että voi tehdä myös erilaisia reseptejä, ei tarvitse aina samaa. Tämä on kuha lihapulla, Krisun kuhapallot. Myöhemmin voimme tehdä vaikka ahven lihapalloja, lihapullia ja vaikka hauesta. No. Kaikki lihapullot on melkein hyviä. Kuinka monta meillä on jo? Nyt on 15. On jo 25 kuha palloa. Eli tulee ainakin 30. No, nyt on vähän iso. Nyt otin vähän liikaa, tulee isompi pallo, mutta ei haittaa. Pitäisi yrittää samankokoisia, että paistoaika on sama, että ei ole vaikea paistaa. Right. Koska jos on liian iso, se on hankala paistaa. Sitten ruvetaan paistamaan niin voissa. Lihapullia voissa. Nam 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 nam. Onko tämä ei ole deep fry? No. Ja perunat kiehuu vieressä. Tehdään perunamuusia. Tämä on perinteinen suomalainen ruoka. Is it dirty enough for it? Yeah. It's really good, can't sit on your hand. Yeah, tapping with a tan is already black. Maybe you can get us a little transfer to the interview. If not, can I stop it? Siinä emäntä paistaa, niin tehdään kullanruskeaksi, niin nämä pullat, niin tulee kyllä hyvää. Nam nam nam. Viisi minuutin paisto riittää näille. Pikkuset käännellään ja tsekkaillaan. Kyllä hyvää tullut. No niin, mitä siellä näyttää? Oi, nyt on hyvä. Nyt kelee. Kuha. Krisun kuhapulli. Nam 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 nam. Noinikkeesti. Vaatatkepa siitä. Kyllä on hyvä. Krisun pullo.
siinä ne kypsyy, siinä kypsyy. Tehdään pikkusen vielä ruskeampia, kun emäntä haluaa. Hyvää tulla ja tuosta tehdään perunamuusi. Yes. Savolaista ruokaa. It's on. Voidaanko olla niin kuin onnen on maa? Tämä on koti. Koti fiiliksiä. Kato, nyt tulee parempia, kun on kuumempi pannu, niin siitä se lähtee vähän. Tulee ruskeampia palloja, hienompia. Mitäs tää näyttää? Perunat alkaa olla jo pehmenneitä ja... Oh, mitäs täällä on? On kyllä hyvän näköistä. Krisun pullat. Kuhapullo. Mitä muuta se oli? What is up, Bert? No niin. Let's taste this food. Vähän perunamuusia ja kermaa. Siitä se lähtee. Kyllä, on hyvää. On hyvää.